Olen tällä viikolla menossa Keravalle. Ravintola Lilleri ja Lalleri. Kulla on tietä Keravalle Hyrylän suunnasta. Ja Hyrylän poikahan ei voi mennä Keravalle ilman nahkara. Bongiva. Hänelle muuten tulee pataa nakkarilla illalla. Noniin. Mutta crotchin narikkaa. Se on mun rotsi, kun karskaa pöllistä. Moi. Joo. Moi. Mitäs kuuluu? Ei tässä. Työn äärellä. Työn äärellä. Jos sun pitäisi 3 asiaa nimetä, mitkä sun mielestä ei toimi? Työn äärellä. Mä tulisin tänne syömään. Nyt. Yksi syy. Nyt. Yksi syy. No hyvä ruoka. Ja sitten oli Titturin Broder. Okei. Tää on ottanut vähän väriä. No hyvä ruoka. Miksi helvetissä ei teetä kunnolla? Se ei osaa. Tässä on tää pulveri. Häh? Tässä on tää pulveri. Se on jauhettava. Yäk. Oi hiljaa, tässä. Eihän tätä nyt voi näin toimia. Ei toimi. Mä oon hämmentynyt. Sauli! Ei, tässä mitään, kaikki on tälleen. Mä oon hämmentynyt. Joulu on mennyt. 3. päiväni Pulassa. Ravintola Lilleri ja Lallerissa. Sauli mä vielä pumppaa semmoiseen iskuun, että tästä tulee. No niin, päivää kuppilaa. Täällä on koko pystyvä Suomen nuoriso paikalla. Se on torstai ja tänään aletaan rakentaa uutta tanssia ja mitä enemmän mä oon sitä miettinyt, sen yksinkertaisemmaksi mä oon ajatellut tätä asiaa. Tänne saataisiin enemmän porukkaa, saataisiin kiinnostua ja tää jotenkin tulee iso lintulauta baari, ravintola. Menee. Tiedätkö miksi sä oot täällä? No, Mä oon se paha ilman lintu. ootko lintulauta? Oon. Oi ei se mitään. Kiitos siitä. Kiitos.